siis minä rakastan Suomea. Ja aina tekee mieli lähteä sinne käymään, koska minulla on paljon ystäviä siellä. Kävin koulua siellä, niin että suomalainen opera, se vanha opera, hän on minulle se tausta, koska minä opin tanssimaan siellä. Ja sitten sen jälkeen olin monta vuotta työssä tanssijana, balettitanssijana. Niin että se nyt on, olen kiinni siitä. Siitä ei pääse minnekään, mä olen suomalainen ja rakastan Amerikkaa tietysti, koska minulla annettiin myös mahdollisuus olla. Ja poikani oli syntynyt täällä Amerikassa, mutta hän on kyllä suomalainen. Hän tekee työtä Suomessa. Ja, niin että, en tiedä sanoa, jos olisi vain pari sanaa, niin sanoisin, että Suomi on minun lähellä, koko minun sydämellä ja tulee olemaan.